Löytyykö sinulta mitään ideoita? Näköjään! Ikuisesti! Katso! Hei, koira! Miten voit? Siitä sä. Oi, se oli... Katsotaanpa. Mitä puuhaat? Niin on. Ei heidän viestintäänsä. Tytöt, Hei! Nähdään ensi kerralla. Sinä häiritse vartijaa ja minä yritän paeta. Ai niin! Hei, herra vartija! Meillä on paljon hauskaa täällä! Mitä? Häh? Se on hauskaa! Ja se tanssii luurangon kanssa! Mitä sinä teet? Voi ei! Minun keksilautaseni! Anteeksi. Mahtava Kiitos idea, Ennet. katsomisesta! Hei, Hei sitten! kaveri. Pidätkö luiden pureskelusta? Meillä on yllätys sinulle. Ansu, oot Nero. Voimme avata lukon ja päästä pois täältä! Hyvää huomenta! Hei! Ystävä! Tässä ovat kaikki keksini! Noin! Mitä tapahtuu? Keksit! Auta minut ylös! Palaamme myöhemmin. Meillä on hätätilanne. Ei, emme voi mennä. En tiedä. Pysy paikallasi. Ei ketään. Odota. Tuntuu kuin tämä olisi ansa. Kaikki on selvää. Heidän laserinsa on edessä. Keskiviikko, minä menen! Älä pilkää! Olen mestari siinä! Tule nyt. Vaikka saan aina kylmiä väreitä, kuinka monta heistä on täällä? No niin! Tässä se on! Tässä on maalilinja! On tosi lähellä! Voi! Keskiviikko! Meidän on parasta kiirehtiä. Katso, siellä on kartta. Mene Buffettiin! Minulla on nälkä! Hei! Nyt mennään. Oi! Voi ei! Kuka nämä lasersäteet oikein keksi? Hei! Kää! Mennään! Luulen, että vartija ei ole täällä. Meidän täytyy lukita ovi, jotta hän ei pääse sisään. Oi, Mikä tuo haju on? Hirviö! Kulhopuuroa, jota voin syödä! Se on inhottava! Se on kuivunut ja niin ällöttävä! Minä aion oksentaa! entä ilmanvaihto? Meidän täytyy avata Selvä. se jollakin. Kiitos! Kattilassa ei ole mitään, mutta löysin veitsen. Ja siinä on kaikki, mitä tarvitsemme. Katso, mitä keksin. Oletko valmis pakenemaan? On aika päästä pois tästä laatikosta. Vartija löysi meidät! Piiloudutaan nopeammin! Oi, täällä minä olen. Missä he ovat? Yäk! Tuo on kauheaa. Juustoa. Pahvista tehtyä. Selvä! Se on kauheaa. Onko hän mennyt? Luulen niin. Olet piilossa nuudelitynnyrissä. Mikä näky? Hienoa. Emily. Voin löytää jotain! Minulla on voimaa ja olen valmis juoksemaan! Kiruda. Vartija voi palata minä hetkenä hyvänsä. Ainakin Rauha. Ei. Nopeammin. täällä on niin paljon hämähäkin seittejä. Jos olet
Olen ihan rehellinen. Olen vähän peloissani. Näyttää siltä, että kukaan ei ole painut vankilasta ilmanvaihtoa pitkin 100 Onko vuoteen. lähellä uloskäyntiä? En pysty enää ryömimään. Pelkääkö Ennet hämähäkkiä? Katsoo, miten söpö se on. Ei ole mitään pelättävää. Tule jo, Ennet. Näen tien ulos. Ei. Mutta tämä ei ole ulospääsy vankilasta, vaan hieno kuntosali. Mennään! Vautsi, tarkista salaatti. Ai. Onko se vain minä vai onko tuo meidän vartijamme? Olenpa minä vahva. No niin, no niin, no niin. Mennään. Hei, hei. Hops. Tuo sattui oikeasti! Vahvistutaan! Minusta tulee uusi Hulk! Kiitos. Selvä. Vau! Oho! Mitä? Entä? Ja me yritämme tosiaan paeta vankilasta, jos olet unohtanut. Anna, kun autan sinua. Tämä on hyvä ajatus. Tehdään reikä seinään, laukaistaan se läpi. Kertaalleen vielä. Kyllä. Vaudelle! Mennään. Joo. Siis? Mitä? Tokoisin. Mitä? Onko tuo WC? Katkaisu. Se näyttää todella sotkuiselta. Jak! Siellä on jopa kakkaa! Tuo on kamalaa! Odota sekunti. Hetkinen! Mennään! Ajatteletko samaa kuin minä? Oi hitto. Kyllä, mennään tätä tietä. Olen varma, että he Jossain ovat... lähellä. Näetkö tuon siistin possun seinällä? Se olen minä. No, se olin ennen minä. Tiedän, mistä etsiä Wednesday-isää. He pakenivat seinässä olevan reijän kautta. Vedä se! Et voi paeta minua! Flipper! Ei! Mitä sinä... Vau! En näe mitään! Odota hetki! Saa sinut kiinni! Missä sinä olet? Olemme hyvin lähellä uloskäyntiä. Tässä on vartijan huone. Hän tarkkailee meitä kameroiden kautta täältä. Hän on niin hauska roskakori päässään. Valokuvani! Olen niin kurja! Katso, turvallisuusasu. Vaihdetaan vaatteet, jotta kukaan muu ei huomaa meitä. Katso, Lindsay! Minä olen Pumo! Ja minä hallitsen koko vankilaa! Tule, pomo, ennen kuin jäämme kiinni. Miksi ovi on lukossa? Kuinka avataan se? Avain on jossain. Olemme lähellä. Näkemiin! Odota hetki. Kiirehdi! Löysin sen! Me aiomme avata tämän oven. Missä olet? Olemme katolla. Ja tässä on helikopteri. Paras pakosuunnitelma. Ei! Sinä... Älä pelaa noin! Otetaan pari paksua pahviarkkia ja yhdistetään seinät liimapistoolilla. Täydellistä. Lisätään lisää ja yhdistetään yhteen. Hurraa! Talo on koottu.
Hei, Bratse, mitä keksit? No, minäkin tein talon. Minun täytyy vain lisätä katto. Valmis. Talooni tarvitaan myös ikkunat. Juuri noin. Ja pam, hienoa. Hei, tule pois sieltä, Barbie. No, melkein pilasit meikkini. Hyvä on. Muuten, minulla on täällä sivellin ja maalia. Minun täytyy maalata talo vaalean punaiseksi. Se on täydellinen väri. Mikä kauneus. Rakastan, kuinka suloselta se näyttää. Rakastan tätä väriä. Se on niin söpö. No, Barbie, et tiedä, että violetti on itse asiassa kaunein väri, ei pinkki. Kaada kaikki maali talon päälle. On paljon nopeampaa maalata talo tällä tavalla. Siveltimellä kestäisi ikuisuuden. Ai niin, olen valmis. Hienoa, lisätään ikkunan puitteet. Minulle tulee valkoiset ja minulle tulee violetit. Lisätään koristeita myös katolle. Miten hieno talo siitä tulikaan. Rakastan sitä. Kyllä, sain sen myös söpöksi. Kaunista. Tytöt, olette tehneet hienoa työtä. On mielenkiintoista tietää, mitä jokaisen talon sisällä on. Katsotaanpa. Aloitetaan olohuoneesta. Lisätään sun muotoinen sohvapöytä. Siellä on kirjahylly, takka ja televisio, josta voi katsoa suosikkiohjelmia. Tietenkin! Älä unohda mattoa ja nukkeani. Sanomme, mitä hän ajattelee. Anna, kun otan sinusta kuvan. Näytät upealta uudessa olohuoneessa. Vau, mikä hieno kuva. Mahtavaa! Katsotaanpa. Tämä on jotain, joka täytyy ripustaa seinälle. Rakastan sitä. No, ja koristelin olohuoneen Barbie-tyyliini. Kaikki on vaaleanpunaista, mutta lisään autotallin ensimmäiseen kerrokseen. Minun Barbieni omistaa vaaleanpunaisen auton. No, minulla ei ole autoa, mutta hänellä on varmasti helikopterikenttä. Ja tässä on helikopteri. Hienoa. Nyt meidän täytyy istuttaa se talon eteen. Ja se onnistui. Hyvä. Nyt meidän täytyy laittaa keittiö kuntoon. Asennetaan kaikki keittiöhyllyt. Tietysti ne ovat vaaleanpunaisia. Nukkeni voi kokata täällä. Ja valmistetaan hänen lempiruokaansa. Tietysti se on vaaleanpunaista. Ajusta, että hänellä on arniissa timertavaa. Juuri noin. Ja olen valmis. Minun bratsillani on myös oma keittiö ja hän paistaa jo munakokkelia. Tuoksuu niin herkulliselta. No, se näyttää herkulliselta ja on aamiaisen aika. Hyvää ruokahalua, rakas. No, hyvä on. Mitä sitten? Minulla on pizza valmiina täällä. Barbie, voit syödä. Olet varmasti nälkäinen. Pidätkö siitä? Hienoa. Meillä menee loistavasti. Ja viimeinen kerros. Kyllä, laitan makuuhuoneen siihen. Tässä on sänkyni. Lisätään joitakin hyllyjä ja koristeita. Ja nukellani on täällä myös makuuhuone. Uskomattoman pehmeä violettisänky. Tarvitsemme lampun ja pari koristetta. Makuuhuoneeni on joka tapauksessa parempi. Otetaan tähän vaaleanpunainen sydän, laitetaan se lattialle ja asetetaan tossut tähän. Tietysti meikkipöytänurkkaan ja laitetaan nukkenimeikit tänne myös. Minun täytyy laittaa seprakuosinen matto lattialle. Hei, mitä sinä teet, Barbie? Aiot repiä mattoni. Älä koske siihen. Oho, se ei ole minun syyni. Sinä vedät itse. Voi, pidän siitä jopa enemmän. Se on tähti. Laitetaan se lattialle. Lisätään meikkipöytä ja tuoli. Tietysti älä unohda meikkisetsiä ja mallinukkeja nuken uudella asulla. No entä sitten? Minun nukellani on myös oma vaatekaappi, jossa hänen asunsa ovat. Järjestetään nuken lempiesineet tänne.
Mietin, onkohan Nukelani koira. Tässä se on. Koira? Ihanko totta? Voi, miten pelottavaa. Hei, lopeta haukkuminen. Barbie, älä pelkää. Hän ei pure meitä. Voi, olen pahoillani. Hän on kiltti poika. Tytöt, tulkaa katsomaan makuuhuonettanne. Vau, se näyttää upealta teille. No, onpa kaunis huone. Olette luoneet täydelliset makuuhuoneet nukeillenne. Hyvin tehty, tytöt. Mikä hieno idea keksiä. Juuri niin. Minä teen pihan. Mä haluan, että Nukellani on rantatalonsa edessä. Siellä on hiekkapiha. Laitetaan tänne aita ja myös tää aurinkotuoli ja sateenvarjo. Lisää surffilaudat, pallo ja labubu. Hei Broads, älä edes koske siihen. Yritin niin kovasti. Mene pois täältä. Aiot pilata kaiken minulta. Hyvä on, lopeta. Aion tehdä oman pihani. Siellä tulee olemaan koirankoppi, penkki ja paljon vihreyttä. Ja söpö kissa, tietenkin. Laitamme esille vähän ruokaa. Ja hän jopa pitää pihalla asumisesta. Katso. Aikooko hän purra? Ai. Se sattuu. Voi, hän on loistava vartija pihallesi. Barbie, mitä pidät uudesta pihastasi? Mikä tuo ääni on? Mikä meidän katoissa on vikana? Vau! Kyllä, katolla on uusi ylimääräinen kerros. Mitä meidän pitäisi tehdä? No, minä tiedän, mitä aion tehdä. Teen tänne pukuhuoneen. Hieno idea. Laitan vaateripustimen, kenkätelineen ja peilin. Nukkeni on innoissaan. Nyt voit pukeutua täällä, kulta. Jee! Katso tuota mattoa. Vau! Tässä ole hyvä, Barbie. Hän rakastaa sitä ja päätin tehdä konserttisalin Brad silleni. Hän voi järjestää konsertteja täällä. Nukkeni rakastaa rumpuja. Sali on valmis. Ota kitara ja soita meille. Ole hyvä. Vau, tämä on siistiä. Mahtavaa. Mikä tuo on katolla? Voi, portaikko talojemme välillä. Tietysti, tytöt, ei ole väliä kuinka erilaisia olette. Olette silti ystäviä. Nukkenne tulevat hyvin toimeen, aivan kuten tekin. Olette tehneet hienoa työtä. Nyt pidä hauskaa nukkejesi ja ystäviesi kanssa. Ken tulee hakemaan Barbien? Hän lähtee varmaan hänen kanssaan. Ei, Barbie, pojat voivat odottaa. Mennään pitämään hauskaa yhdessä. Tule! Mitä? Minne oot menossa? Ai. Oho. Hei, Ken, et kuulu tänne? Joo. Ai niin. Mennään. Jahu! Tytöt menivät juhliin, sillä välin katsomme tarkemmin nukketaloja. Miten kauniita Bratz-nukkesi ovatkaan, eivätkä yhtään huonompia kuin Barbien. Talonne ovat täydellisiä, tytöt. Teillä on kaikki, mitä nukke voisi haluta. Keksit kauniita koristeita ja kaikki on niin yksityiskohtaista, juuri mitä nukellesi tarvitaan. Arvostele kommenteissa, mistä talosta pidit eniten. Nähdään. Vau, nämä ovat meikkipusseja ja ympärillä on paljon meikkejä. Kuinka hauskaa. Rebeccan on värikäs ja Jillin on ruskea. Kokeillaan vähän meikkiä. Minun täytyy vain päivittää huulimeikkini. Hienoa. Väri sopii minulle. Huuleni ovat niin kauniit. Voi, minäkin haluan sen. Huulipunani tuoksuu mielenkiintoiselta. Kokeillaan sitä. Se on suklaata. Kuinka siistiä. Mutta voin silti laittaa huulipunaa, vaikka huulipuna on suklaata. Se on punainen. Voi ei, huulipunani. Se meni rikki. Mutta se on silti herkullinen. Jäk! Joo, sinun suklaameikkisi on kamala. Voin tehdä oikean meikin ja siitä tulee hieno. Puuteroidaan kasvoni ja nyt otetaan palettini. Vau, nuo ovat kauniita värejä. Pidän niistä. Laitetaanpa vähän luomiväriä tähän.
Vau. Mitä sinä teet, Gel? Mä voin myös laittaa luomiväriä luomilleni. Se on kaunis, ruskea väri ja maistuu hyvältä. Ja minulla on jopa poskipuna. Laitetaan poskipunaa poskille. Vau, voin jopa syödä siveltimeni. Siistiä. Häh, Jill, sinulla on suklaata koko kasvoillasi. Se on kamalaa, katso itseäsi. Voi ei, minulla on todella suklaata koko kasvoillani. Mikä painajainen. Minun täytyy pyyhkiä se pois. Näytän kamalalta. Miksi itket? Vaikka se näyttääkin hauskalta. Mutta minulla on jopa suklaapeili. Kokeillaan sitä. Herkullista. Eikä sinulla ole mitään muuta syötävää. Katsotaanpa, mitä paletin sisällä on nyt. Vau! Kyllä, sisällä on lisää suklaakarkkeja. Ja ne ovat niin makeita ja hyytelön kanssa. Herkullista. Voi, haluaisin maistaa sitä myös, mutta minulla ei ole mitään. Jill, jaatko? Haluaisin todella kokeilla. Haluatko kokeilla hajuvettäni? Tuoksuu mahtavalta. Hyvä on! Ole hyvä! Hyvää ruokahalua! Jill, mitä olet tehnyt? Kasvoni ovat suklaassa. Se on kamalaa. Nyt sulla on täydellinen kampaamosetti. Siinä on sakset ja kampaa ja jopa hiusten kuivaaja. Ja voit varmasti luoda hienoja kampauksia. Jill päätti kokeilla sitä heti. Näyttää siltä, että sulla on täydellinen setti. Ei näytä suklaalta. Entä Rebecca? Hänellä on suklaasetti. Kokeile sitä. Se on varmasti herkullista. Oletko nyt kateellinen Rebeccalle, Jill? Hän syö jotain herkullista. Kyllä. Tarkastellaan kampaa. Kokeillaan. Ensin kammata hiukseni. No, voin kammata sen myös. Vau, upeita kampoja. Jill, mitä muuta sinulla on? Se on ehdottomasti hiusten kuivaaja. Käytät sitä kuivaamaan hiuksesi. Tiedäthän sen, eikö niin? Kuten Rebecca tekee. Ja voit myös käyttää sitä mikrofonina laulaaksesi, luulisin. Oho, se toimii varmasti, Jill. Ja se on tehokas. Hienoi! Hiusten kuivaaja on ehdottomasti oikea. Häviäjä. Minun hiusten kuivaajani on ehdottomasti suklaata. Kokeillaan. Se on herkullista. Jill on aggressiivinen. Olen pahoillani, Jill, mutta sinulla on oikea juttu, kun taas Rebeccalla on suklaata. Tehdään kauniita kampauksia. Se on hienoa. Mitä Rebecca tekee? Se on hyvä, mutta Jill ei todellakaan osaa käyttää papiliotteja. Voi, mikä hätänä! Tiedän mitä tehdä! Sinun kihortimesi täytyy lämmittää. Hienoa! Käytän sitten hiusten kuivaajaa. Voi ei! Mitä sinä teet? Suklaa suli ja on nyt kaikkialla hiuksissani. No näin. Rebeccalla on suunnittelematon suklaahiusnaamio. Ja se on totta, Jill. Lopeta nyt. Olet pulassa tällä hetkellä. Rebecca on hyvin järkyttynyt. Hän aikoo laittaa hiuksese. Varo! Vau! Tuo on kampaus. Rebecca, Jill ei todellakaan ole valmis sellaisiin kokeiluihin ulkonäkönsä kanssa. Mikä tuo on? Ja nyt sinulla on iso ämpäri KFC-kananpaloja. Se on todella siistiä. Mistä meidän pitäisi aloittaa? Jillillä näyttää olevan suklaaversio, mutta Rebeccalla on oikea. Maistetaan ja selvitetään. Aloitetaan Jillistä. Okei, se on varmasti herkullista. Arvioidaan ensimmäisen koiven maku. Vau, suklaata ja karamellia sisällä. Mikä voisi olla parempaa? Oi, se on niin herkullista. Nyt kokeillaan Rebeccan kanaa. Se on varmasti myös herkullista. Rebecca päätti käyttää aterimiaan käsien sijaan. Se on hyvää etikettiä. Olemme varmoja, että Rebecca on ensimmäinen henkilö maailmassa, joka syö KFC-kanan haarukalla ja veitsellä. Aion syödä sen, täydellisesti. Hyvä on. En tarvitse sitä. Annan minun käyttää käsiäni. Se on helpompaa ja itse asiassa jopa maukkaampaa. Kana on niin herkullista. Mulle jäi vain luut. Se on niin hyvää, että on vaikea lopettaa syömistä. Niin herkullista ja rapeaa.
Kyllä. Vau, Rebecca, missä ovat käytöstapasi? Tässä on kasa luita. Söitkö ne kaikki niin nopeasti? Se on uskomatonta. En edes tiennyt, että sinuun mahtuu niin paljon. Se on siistiä, mutta itse asiassa minulla on huonoja uutisia. Se oli mausteista. Näetkö, mitä? Voi ei, Rebeccan kana on mausteista. Sinä tulet voimaan pahoin, kulta. Olet nyt ihan punainen. Oi, mikä valtava liekki! Mitä sinä teet? Sinulla on oikea nuotio pöydällä. Rebecca, mitä olet tehnyt? Mutta voin tehdä vaahtokarkkeja. Siitä tulee herkullista. Oh, Rebecca, haluatko? Vau, Jill, sinä löydät aina ratkaisun ongelmaan. Onko tuo joystick? Mielenkiintoista. Pelaat varmaan pelejä. Hienoa. Rebecalla on suklaaversio. Sen täytyy olla herkullista. Jillillä on oikea, mutta voitte molemmat kokeilla pelata peliä. Aloitetaan. Vau, tää on taistelu. Kuinka jännittävää. Aion ehdottomasti voittaa, Jill. Luovuta. Ei voi olla totta. Ei, Rebecca, joystickisi hajoaa käsissäsi. Ole varovainen. Näetkö sen? Miten aiot hallita sitä nyt? Jill on jo alkanut syödä osia joystickistasi. No, Rebecca pelasi niin kovaa, että hänen joystickinsa suli käsiin. En edes voittanut. Miten aion lopettaa taistelun? Voitin! Voitin! Katso, KO! Mikä tää on tällä kertaa? Se on Coca-Cola. Rebecalla on ehdottomasti aito ja Jillillä on outo pullo. Se näyttää suklaalta. Kokeile sitä, Jill. No, Jill suunnittelee jotain. Rebecca, kokeiletko omaasi? Okei, poista kansi. Minäkin osaan tehdä sen. Nyt kokeillaan kolas. Pullo on suklaata. Se on niin herkullista. Mä aion juoda omane. Niin hyvää ja makeaa. Minun on ehdottomasti parempi kuin sinun. Tytöt kilpailevat nähdäkseen, kenellä on parempi kola. Jillillä on pullo täynnä suklaakarkkeja. Rebeccalla on kokonainen pullo kolaa, joka on ehdottomasti virkistävää. Jillillä on yhä suklaapullo. Ja tytöt, uskokaa minua, teillä molemmilla on herkulliset kolat, vain eri tavalla. Ei tarvitse riidellä. Tulkaa tytöt, älkää olko niin itsepäisiä. Ei, minun on parempi. Saat nähdä. Ei todellakaan. Saat nähdä. Anna minun ravistaa pulloani ensin. Minäkin voin tehdä niin. Katso. Ole hyvä. Ei, ole hyvä. Minun kolani on parempi. Mitä olemme tehneet? No, ruokasota ei ole jotain, mitä oikeasti haluat tehdä. Värikästä spagettia. Tässä. Tehdään tämä. Mitä? Ei. Ai. Ongelma. Ei ole. Aluksi meidän täytyy tehdä ratkaisemisesta. Gradienttia. On hyvä, että... Ja minulla on sille erityinen paikka. Siisti. Lisätään vähän Skittles-karkkeja. Ja nyt, katsokaa tätä värikästä taikinaa. Mikäs tää on? Ei. Yleisö on erittäin terveellistä ja se tuoksuu herkulliselta. Me leikkasimme kaikki vihannekset, asetimme ne esille. Oi mikä tuoksu, nyt kypsennämme kaiken eri astioissa ja lisäämme spagetit sinne. Herkullinen limonadi. Oletko melkein valmis? Ei. Minulla on idea. Hei, Gummy Bear. Laitan ne kaikki omaan lasiinsa. Väri kerrallaan. Nyt lisään suosikkilimutani. Wow, katso noita kuplia. Nyt lämmitetään kaikki. Tuo on todella siistiä. Olueni
Ne ovat sulaneet ja saimme värikästä vettä. Tule nyt. Varmaan ihmettelet, mitä teen? Kaadan kaiken erityisiin putkiin. Noni! No niin! Nyt tarvitaan hieman suklaata. Murra se ja kaada päälle. Katso tuota! Tämä on kaunista! No, marmeladiini on jäätynyt. Otetaan se pois erikoisputkistani. Se on niin hauskaa. Aika ripotella se mini-vahtokarkeilla. Valmista! Vau! Kokeillaanpa tätä. Tämä näyttää paljon paremmalta. Aloitan tästä. Siinä on jopa suklaata. Olen pahoillani. Oi, todella herkullista. En edes tiedä, miten kokeilla tätä. Ei todellakaan voittaja. Ja aion ehdottomasti syödä tämän. Vau! Tää on niin herkullista! Ja vaahtokarkkeja päällä. Tiedätkö mitä? Tää on uskomatonta. Tämä ruoka ehdottomasti voittaa. Nyt haluan voileivän. Tällaisen. Se on kuin hampurilainen. No, ei ongelmaa. Me tarvitsemme... Joten sinä menet. Lemmikkivihannekseni laitetaan taikinaan. Ja nyt sekoitetaan kaikki yhteen. Tässä se on. Tuleva sämpylämme. Miksi heität jauhoja ympäriinsä? Minulla on parempi idea. Paljon parempi. Tarvitset isomman paistinpannun. Nyt vähän lihamureketta. Heittää kananmunia ilmaan. Jopas oli kausi! Vau! Siistiä! Joo, minulla on 4 kirjaa! Teidän kanssanne. Kävin muutamilla kursseilla. Nyt on aika paistaa pekonia. Paljon pekonia ei ole olemassa. Siirrytään pihviin. Se tuoksuu herkulliselta. Vau, vau, vau! Näyttää aika mahtavalta. Juuri sellaiselta kuin halusin. Aika juustolle. Raastan sen suoraan päälle. Täydellistä. Tämä on uskomatonta. Lisälihaa. Peitämme kaiken pekonilla. Oi, jokin palaa! Mitä minun pitäisi tehdä? Oi, minulla on ajatus. Voin ostaa voileipägrillin. Siinä se. Toimitus oli nopea. Nyt laitetaan kaikki ainekset sinne. Hampurilaisestani tulee uskomaton. Suljen sen. Rikkomalla muna päälle. Ei hassumpaa, ja tarvitsen jo... Mausteet. Laita se kalalleni yhdessä sitruunan kanssa. Paistan sitä kaikilta puolilta. Terve kausi, pojat! Onko kuuma? No. Taas lintu? Voi luoja! Ja kokoamme hampurilaisemme.
Voi, se näyttää uskomattomalta ja todella terveelliseltä. Hienoa! No, olen melkein valmis. Suljetaan se ja laitetaan lippu päälle. Kaunista! Oh, tuo on outoa. Katso mitä minulla on. Tämä on megahampurilainen. Joo, lisää juustoa päälle. Sulatetaan sitä vähän tulen avulla. Joitakin vihanneksia, tietenkin. Ja makkaraa. Suljen hampurilaisen ja kaikki on valmista. Voi? Tuo on hullua. Mutta minun voileipäni, no, kutsutaan sitä hampurilaiseksi, on melkein valmis myös. Valitaan se ja laitetaan vihannekset päälle. Herkullinen ketsuppi ja suljetaan toisella sämpylällä. Painetaan alas. Valmista tuli. Auttakaa! Tuo on mielenkiintoista. Yksinkertainen, mutta kokeillaan. Yritä! Hei hei! Se on niin ja näin. Kokeillaanpa seuraavaksi tätä vihreää hampurilaista. Siirrytään nyt tähän isoon burgeriin. Se on kuin kokonainen piirakka. Oi joo, se on herkullista. Jutellaan myöhemmin. Ai niin, minä? Tämä. Hei, herkullista viiniä. Kokki? Minä voin tehdä mitä tahansa. Kaadan herkullista hilloa päälle. Mitä enemmän, sen parempia. Laitan kaiken uuniin. No niin. Luulen, että olemme valmiit. Se oli herkullista. Otan kakkuni esille ja katso tuota. Päällä on kermaa. Meillä on kakku eri väreissä. Ja taas. Sotavoide! Painetaan se alas. Isoäiti oli väärässä. Leikkaan kakkuni. Tarvitsen 4 muodon. Kaadan kermaa reunoille ja laitan toisen kakun päälle. Hämmästyttävää! Siirrytään eteenpäin. Tarvitsen hieman keltaista. Kaulitaan se ja leikataan oikeaan muotoon. Voi tiedä mitä tehdä. Niin. Kyllä. Käytän ompelukonettani. Uskomatonta! Laita se päälle. Mitä tapahtuu? En tarvitse sitä. Heitetään se pois. Mitä? Oh. Se on aika pieni. Joo, menin liian pitkälle, mutta minulla on toinen idea. Aion laittaa kaiken kenkääni. Näin! Nyt kastan kenkääni suklaaseen. Vau! Siistiä. Ja lisää suklaata. Nyt siitä on tullut suklaalla peitetty kenkäkakku. Loistavaa! No, tässä on minun kakkuni. Aion koristella sen napeilla. Kaunista! Mitä? Mitä tarkoitat mitä?
No mutta. Mitä? Olet minun kakussani! Voi, pelkään häntä! Olet minun kakussani! Haluan tämän jutun! Pelkäänpä, että niin tapahtuu. He luulevat, Kiitos. että se mitään. Kiitos. Ai! Mitä? Mikä se on? Kokeillaan sitä. Hei, se on kumia. Ei, tuo on huono. En tarvitse kenkiä. Ja tämä on lemmikkini. Oi, se on sateenkaaren värinen sisältä. Se on todella herkullista. Ja suklaanappeja. Kiva. Tämä kakku on ehdottomasti voittaja. Minä voitin. Voi, anteeksi. Vau, tuo on uskomatonta. Missä me olemme? Ja miten pääsemme täältä pois? Hei, ihmiset, auttakaa meitä. Voi ei! Meidät on saatu kiinni, eikä kukaan voi pelastaa meitä. Mikä tämä on, kamera? Hei! Joku auttakaa meitä! Auttakaa! Olen peloissani! Ja seinät? Mikä tuo nappi on? Hei kaikille! Pidetään hauskaa! Mitä meillä on täällä? Oi, suklaalevitettä. Se menee suoraan tähän laatikkoon. Voi! Jotain tippuu päälleni ja se on pehmeää ja inhottavaa. Voi! Vähän vielä ja hiukseni ja kasvoni ovat täysin märät. Voi luoja! Liv, mitä sulle tapahtuu? Oho, se näyttää todella pahalta. En näe mitään. Ja se maistuu todella hyvältä. Pidän siitä itse asiassa. Se oli herkullista. Harmi, että se on ohi. Voi. Ja olen ihan sotkuinen. Siivoa! Ei se mitään! Mitä? Ei voi olla. Nämä kilpailut ovat herkullisia. Hei siellä ylhäällä, anna se minulle nyt. Hyvä on. Anna kun kaadan loput. Siinä on kaikki, mitä jäljellä on. Onks siinä kaikki? Ei mielenkiintoista. Toivon, että minulla olisi suklaakakku juuri nyt. Minun täytyy painaa toista nappia. Oi, siellä on kokonainen lautasellinen munia. Yäk. No, se näyttää todella ällöttävältä. Mitä hän tekee? Aion painaa niin monta nappia kuin mahdollista. Siltä varalta, että saan jotain ikävää. Vau, tuota ei ole koskaan ennen tapahtunut. Okei, olen valmis. No, jos hän pyytää sitä, en voi kieltäytyä. No, ole hyvä. Se ei maistu hyvältä. Se on hyvin limainen. Yäk. Nyt Coca-Cola! Se on kylmää ja märkää. Lopeta. Se ei maistu hyvältä. En näe mitään. Lisätään nyt joitakin höyheniä. Ja meillä on upea höyhenpäinen tyttö. Mitä nämä ovat? Höyheniä. Oletko tosissasi? Lopeta. Tämä ei ole hauskaa. Ja nyt aiomme ripotella jauhoja kaiken päälle. Ole hyvä. Lopeta! Tää ei ole lainkaan sitä, mitä halusin. En näe mitään. En voi hengittää kunnolla. Ei! Voi ei. Tää ei ole hyvä. En halua olla osa tätä. Hei, oletko tylsistynyt? Paina nappia. En halua. No, entä nyt? Ja nyt sinua odottaa yllätys. Erittäin maukas, makea yllätys, koko ämpärillinen sitä. Rakastan sitä. Ole hyvä! Voi ei! Hiukseni! Ne ovat nyt ihan tahmeat. Mitä tapahtuu? Tämä on itse asiassa aika maukasta ja herkullista. Pidän siitä. Mahtavaa. Mitä? Saat myös herkullisia herkkuja. Haluan maistaa niitä. Se on hienoa, mutta ne eivät ole sinun. Älä koske minuun. Suljettu. Vain vähän, kiitos. En edes tiedä, mitä nappia valita. No, valitaan vain tämä. Katsotaanpa. Kokonainen purkki hunajaa. Täydellistä. Se on vain parasta hunajaa. Huippuluokkaa. Lähetetään se hänelle.
Voi ei! Jotain tahmeaa ja ällöttävää taas! Lopeta! Se ei ole hauskaa! Aion hukkua tänne! Ah! No niin, hunajahoito on ohi. Oi, mikä tuo haju on? Voi, täällä on mahdotonta hengittää. Mikä kauhu, katso, kokonainen ämpäri raakaa kalaa. Mikä yllätys. Oi, mikä tuo haju on? Luulen, että tukehdun. Se on inhottavaa. Mikä hirvitys? Auta minua! Ei. Voi, aion oksentaa tähän. Mutta luulen, että parfyymini auttaa sinua tuntemaan olosi paremmaksi. No nyt hänellä on paljon parempi, mutta valitse oma nappist. Vau, mikä jättipotte. Niin valtavia annoksia. Aloitetaan ketsupilla. Se on jotain outoa. En voi ymmärtää sitä. Haju on tuttu. Häh? Mikä se on? Ketsuppi? Ei, se ei ole kaikki. Perunat ovat niin houkuttelevia, etten voi vastustaa. Herkullista. Ole hyvä. Vau, ranskalaiset perunat! Juuri sitä tarvitsen. Se on herkullista. Rakastan sitä. Se on niin hyvää. En voi lopettaa. Joten, minkä napin minun pitäisi valita? Tämän. Jack haisee kamalalta. Tuo on todellista pilkkaa. No, ota kokteilisi, Liv. Miksi se on niin kylmää? Etkö vois lämmittää sitä vähän? Onks tuo parsakaalia? Meidän täytyy kokeilla sitä. Se on ällöttävää. Hei, tuo ei ole reilua. Missä ovat herkkuni? Aion näyttää sinulle nyt jotain. No, luulen, että on aika sinun palata takaisin. Hei, kuinka voit? No. Valitsen tämän napin. Vau, se on voitto. On niin paljon värikkäitä pulloja, että se on ylivoimaista. Aloitetaan kai punaisella ensin. Oi, mikä tämä on? Se on herkullista. Nyt se on oranssi. Voi, oranssi on vielä parempi. Nyt keltainen. En näe mitään, mutta se on herkullista. Ja sininen. Oi, herkullista. Se näyttää herkulliselta. Toivoisin, että mä voisin saada vähän. Oi, minulla on idea. Laitetaan kaikki isoon ruiskuun juuri näin. Ja nyt voit kokeilla sitä. Herkullista! Kiitos! Olet niin antelias! Mahtavaa! Minkä napin valitsisin? No, olen jo tehnyt päätökseni. Voi, toivottavasti se on jotain hyvää. Ole kiltti, anna sen olla jotain hyvää. Oi, se on hyvä. Voit hyvä, vaan ihanaa. Anna kun kokeilen yhtä herkullista ja rapeaa ja makeaa. Mutta se ei ole kovin miellyttävää, joten tarvitset suojan. Tässä ole hyvä. Oi, tuo on odottamatonta. Olen valmis. Odota! Vau, se ei satu ollenkaan. Ja 100 suklaapalloja. Siistiä. No, nyt on aika haukata. Niin herkullista. No, se on ohi. Näytät hamsterilta. No niin, olkoon. Ole hyvä. No, se oli odottamatonta. On aika juosta. Hei, lopeta tuo. En ole vielä valinnut. Tämä.
Mikä iso maitopussi. No, aloitetaan. Ole hyvä, Liv. Voi ei! Niin paljon maitoa. Voi, se on kamalaa. Onko se siinä? Jotain puuttuu. Lisätään Oreos. Mikä tuo on? Ei voi olla. Oreoita. Vau, rakastan niitä. Ja ne ovat niin herkullisia. Namia. No, olen iloinen, että olet iloinen. Luulen, että voimme kokeilla jotain herkullista. Mustat nuudelit. Kuinka epätavallista. Luulen, että pidän sen mausta. Ensin ota kortit. No, minun täytyy syödä kuin kilpikonna. Katsotaan, mikä vauhti minua odottaa. Se on mahtavaa. Keskiverto on aika hyvä. Ehkä on aika aloittaa. Mike, anna mennä. Annamme sinun mennä edellä. Anteeksi, mutta en voi odottaa kauan. Minun on kiireellisesti syötävä nuudelini. Nuo typerät syömäpuikot, niitä ei ole niin helppo irrottaa. Joo, näyttää siltä, ettet ole kovin nopea myöskään. Ei tarvitse heitellä keppejä ympäriinsä. Olin vain kiireessä. Anteeksi, vihdoin voimme syödä sen. Vatsani odottaa tätä. Hei, ei ollut helppoa ottaa nuudeleita yhdellä tikulla. Odota hetki, tiedän mitä tehdä. Laitan tikun purkkiin ja kiedon nuudelit sen ympärille. En usko, että se on hyvä idea. Iso juttu, vähän hajallaan. Ei se ole iso juttu. Siivoan sen nyt. Voit syödä senkin. Älä heitä samoja tuotteita pois. Niin hyvä. On hyvä, että minulla on vielä koko annos. Vau, se näyttää nuudelijäätelöltä. Voi anteeksi, se vain tuli ulos. Jack! Se on vain kamalaa. Sinun täytyy oppia käytöstapoja, Phoebe. En käytä syömäpuikkoja. Minulla on muita suunnitelmia. Aluksi laitan sen lautasliinalle, etten sotkeudu. Näin oikeiden naisten pitäisi käyttäytyä. Ja nyt aion syödä sen haarukalla ja veitsellä. Tyhmät nuudelit, en pärjää niiden kanssa. Voi, näyttää siltä, että hyvät tavat pettivät sinutkin, Mia. En anna kenenkään nauraa minulle. Katso ja kadehdi, Phoebe. Suoriudun tehtävästäni helposti. Voi, niin herkullisia nuudeleita. Mikä se on? Se on vaikuttavaa. Ihailen sinua. Kiva kuulla. Entä miten sinulla menee, Mike? Näyttää siltä, etten ole edes avannut syömäpuikkoja. Ei siis ole hyvä. Tässä, Mike, voit aloittaa. Oletpa nopea, Phoebe. En pysy millään tavalla perässäsi. Voin tuskin pidätellä itseäni syömästä Miken annosta. Ehkä emme saisi kieltää häneltä tätä nautintoa. Olemme kestäneet niin kauan. Meidän olisi pitänyt tehdä se jo kauan sitten. En voi irrottautua. Hei Mia, älä ole tiellä! Nuudelit ovat melkein suussani. Oi, minne se meni? Mikä sottapytty olet, Mike? Voi ei. Olet syönyt kaiken. Päätimme vain auttaa sinua. Ja missä on meidän uusi ruoka? Mitä? Se ei näytä paljoakaan ruoalta. Olet oikeassa, koska meillä on kaktuksia. Selvitetään, kuinka nopeasti meidän täytyy syödä ne. Okei. Olet oikeassa, Mia. Minun täytyy kiirehtiä. Ja voin ottaa aikani. En edes tiedä, onko se hyvä asia. Maaliviiva ei ole minulle vieras. Laitetaan kortit pian pois. Minulla ei ole oikeastaan kiire. En ymmärrä kiirettä. Telkään, ettemme voi vaikuttaa häneen kuitenkaan. Mennään kaktustemme kanssa. Voi, nenäni. Neula on juuttunut siihen. Se ei ole kovin mukavaa. Anna kun autan sinua, Mia. Älä työnnä sormiasi nenääni. No, kaktus on ärsyttänyt minua. On aika hoitaa se. Ota se. Nyt on parempi. Pidän siitä. Tule tänne, sinä piikikäs kakara. Pilkon sinut pieniksi paloiksi. Voi, Mia, ole varovainen aseidesi kanssa. Se on todella terävä. Vau. Phoebe, älä anna huomion herpaantua.
Katso, Mike. Se sai paljon minulta. Ja nyt aion leikata kaikki terävät piikit pois. No, se on hienoa. Nyt voit kokeilla sitä. Tää on voiton maku. Mia, heti kun otat jotain terävää käteesi, pelästyn. Tärkeintä tällaisina hetkinä on, ettei se joudu kainalooni. Myönnän, se ei ole herkullisinta, mitä olen koskaan maistanut. Ja nyt, niin kitkerää, aivan inhottavaa. Älä pilaa ruokahaluani. Anteeksi, en aio teeskennellä. Mikä sinua vaivaa, Mia? Hetken luulin, että oksennan. Mutta nyt kaikki on hyvin, Mike. Ai, koskin tuskin kaktukseen. Vau! Jos puhallat kovempaa, neulat lentävät pois. Miksi et käytä sitä? Hyvin tehty. Miten onnistuit siinä? Annetaan sen pysyä salaisuutenani. Tiedätkö, jos kuvittelet, että se on jäätelöä, niin se ei ole niin paha. Pidän siitä jopa, voi ei, näyttää siltä, että ei olisi pitänyt tehdä johtopäätöksiä niin nopeasti. Mutta varoitin sinua. Kaverit, olin melkein maistamassa kaktustani. Voi, miksi se sattuu niin paljon? Sormeni on tulessa. Minun kärsivällisyyteni on loppumassa. Näyttää siltä, että minun pitäisi kiirehtiä. No, minulla on suunnitelma. Mitä sulla on siellä, Phoebe? Tämän avulla voi helposti leikata neulat. Tule jo. Olemme väsyneitä. Älkää huutako minulle, kaverit. Alan hermostua tästä ja teen kaiken vielä hitaammin. Mia, pidän kiinni viimeisillä voimillani. No niin, katso, teen sen. Olen jo leikannut yhden neulan. Ajatteletko samaa kuin minä, Mia? Kyllä, Mike, on aika meidän auttaa häntä. Olen iloinen, että ymmärrämme toisiamme. Aloitetaan. Hieno idea. Luulen, että voimme tehdä sen yhdessä nopeasti. No niin, siinä se. Kiitos. Ootte oikeita ystäviä. Kiitos paljon. Nyt mä voin kokeilla kaktustani. Voi ei! Hän hidastaa taas. En kestä enää. Syö se. Mike, mitä sinä teet? Anna olla. En ole vastahakoinen virkistäytymiselle. Luulen, että se ei todellakaan ole sitä, mitä toivoit. Olet oikeassa, Mike. Vihaan kalaa. Pelkään, ettei meillä ole vaihtoehtoa. Katsotaanpa. Minun täytyy syödä hitaasti. Ja olen keskimäärin, mutta se ei tee siitä helpompaa. Tuo tahti on aika hyvä. Olen valmis saamaan sen päätökseen mahdollisimman pian. Enkä edes tiedä, mistä aloittaa, vaikka on vielä yksi ajatus. Mitä sinä suunnittelet, Mia? Miksi tarvitset muusikon asun? Nyt saat tietää, mikä on ihme. Näytän sinulle uskomattoman tempun. Mitä? Mikä tämä on? Kuka laittoi kalaa keittooni? Aivan järkyttävää. Kala on poissa! Ei voi olla! Sanoinhan, että olisit ihastunut. Kiitos paljon. Mikä hätänä? En voi ummistaa silmiäni tältä. Meidän täytyy selvittää kaikki, tai ainakin tuoda tää kala takaisin. Katso, Mia, se on sinun. Voi ei, pääni. Pelkään, että tämä kalatemppu epäonnistuu. Täytyy syödä se, mutta ensin syön oman annokseni loppuun. Vau, tää sopii sulle, Mike. Olen aina haaveillut kokiksi tulemisesta. Mä luulen, että minulla on lahjakkuutta tässä asiassa. Vau, pärjäät hyvin. Ei, kiitos Mia. Yritän parhaani. Herkullista. Tämä näyttää todella hyvältä. Toivottavasti se maistuu. Ei petä minua. Laitan koko sieluni tähän annokseen. Voi, miten herkullista. On jotain, mistä olla ylpeä. Haluan lisää. En lopeta ennen kuin olen syönyt jokaisen riisinjyvän. Mahtavaa. Se on täydellistä. Olisit voinut tarjota minullekin, vaikka onkin parempi idea. Valmistan itselleni jotain herkullista. Mike envy. Ensin täytyy poistaa kaikki tarpeeton. Vau, Mia. Käy ilmi, että osaat myös käsitellä veistä. Mitä? En odottanut tätä itseltäni. Katsotaan, osaanko käyttää kaasupoltinta. Näyttää siltä, että onnistui. Katso, mikä herkullinen kalapihvi. Joo!
Jotain vain puuttuu. Viljoja? Ei huono lisä. Voi, mikä tuoksuu. Se saa minut hulluksi. Onnittelut, Mia. Voit olla kova kilpailija keittiössä. Kiitos, Mike. On aika kokeilla, mitä olen saanut aikaan. Vau, kuinka helppoa se on leikata! Olen varma, että maku yllättää minut miellyttävästi. Voi, kala sulaa suussa, uskomattoman mureaa ja samalla mehukasta. Nam, bravo Mia! Katso! Phoebe ei ole vieläkään liikkunut. Mike, olet väärässä. Aion kokeilla sitä. Kuinka vaikeaa. En voi ottaa puraisua. Pidä kiinni, Phoebe. Olemme henkisesti kanssasi. Kiitos tuestasi. Aloitetaan tekemällä nukkekodistani täydellinen vaaleanpunainen sävy. Maalataan se vaaleanpunaiseksi. Se on loistava väri. Pidän siitä. Aloitetaan sivuseinistä. Sitten katto. Juuri noin. Nyt etupuoli ja olen valmis. Mikä tuo haju on? Wednesday, mitä sinä teet? Maalaan taloni violetiksi spraymaalilla. Olen halunnut tummanviolettia taloa jo pitkään. Tämä väri täydentää täydellisesti mielialaani. Lisätään tietysti joitain yksityiskohtia, koska tarvitsemme tänne parvekkeen. Epping, auta minua ideoiden kanssa. Toit kaiken mitä tarvitsin. Luodaan täydellinen parveke. Leikkaa pala pahvia. Nyt työnnä muutama hammastikku. Ja meillä on parveke. Lisää kaikki yksityiskohdat ja maalaa parveke mustaksi. Täydellisyys. Lisätään joitakin kivoja yksityiskohtia. Ja nyt kiinnitä sen nukkekotiin. Thing, mitä sinä teet siellä? Leikitkö sateenvarjolla? Anna se minulle. Tarvitsen sitä ikkunoihin. Tee mukavat katot ikkunoille ja lisää kehykset. Sitä varten meidän täytyy leikata sateenvarjo. Mitä sanot siitä, Barbie? Vau! Minulla on myös kauniit kehykset parvekkeella talolleni. Kiinnitetään ne. Hienoa! Mitä seuraavaksi? Siinä se! Tarvitsemme kauniin tornin, kuten linnoissa. Otetaan vessapaperirulla. Leikkaa pala pois. Ja nyt maalaamme sen vaaleanpunaiseksi. Juuri noin. Koristele se ja tee katto. Kiinnitä torni siihen. Seuraavaksi haluan peittää koko katon kermavaahdolla. Se on kuin kattoni olisi tehty pilvistä. No, aion tehdä kattoni mustaksi. Kun synkin yö. Ting, naula on parempi. Nyt aion tehdä goottilaistyyliset tornit ja perhevaakunani. Voi, se on loistava idea. Minulla on talossani päänisiluetti. No niin, olette tehneet talojen ulkopuolen. Olette molemmat tehneet hienoa työtä. Hienoa, nyt alkaa hauska osuus, talojen sisustaminen. Nyt rullaamme suoraan hiekkatalolle. Piip, piip, piip. Hei, varo! Hiekkarekka on täällä. Puretaan se. Oho! Hei, sanoin, että ole varovainen. Anteeksi. Mitä Barbie aikoo tehdä? Mitä sinä puuhaat? Päätin tehdä kodikkaan pihantaloni eteen. Haluan asua lähellä rantaa koko ajan. Levitetään hiekkaa pihalle. Laitetaan aurinkotuoleja, joissa nukkeni ja hänen ystävänsä voivat rentoutua. Lisätään
pöytä, jossa on erilaisia välipaloja ja juomia. Ja nyt luodaan uima-allas. Täytetään se vedellä ja laitetaan Ken altaaseen. Ai niin, tehdään polku, joka johtaa talolle ja rakennetaan aitaa. Ja nyt voimme pitää rantajuhlat. Yeah. Vau. No, tiedän mitä tehdään. Tehdään vanha lamppu, siitä tulee huvimaja. Laita sisälle sohva ja pöytä. Nyt voit järjestää täällä spiritistisiä istuntoja. Kun Ting kaivaa kuoppaa, löysin hautausmaan puiden siemeniä. Istutetaan yksi talon lähelle. Tehdään polku. Oi, kyllä. Juuri sitä tarvitsin. Lisää. Muutama hautakivi sisustukseen. Atan itsemi synti idea pistämään tuntijat poissa alueelta. Pelottava valaistus ja sumu. Hienoa. Täällä on niin karmivaa, että tunnen itseni vielä kylmemmäksi. Varikset tekevät hienoja patsaita. Tässä ne ovat te. Vau, tytöt! Teidän pihat ovat täysin erilaisia. Sillä aikaa, kun Barbien pihalla on täysi vauhti päällä rantajuhlien merkeissä, Wednesdayn piha on täydellinen kauhuelokuvalle. Vau, jäätelö! Rakastan sitä. Niin herkullista. Se on uskomatonta. Haluan syödä sen kerralla. Ai niin, en tarvitse enää tikkua. Mikä tää on? Jäätelötikku? Mä tiedän mitä mä teen sillä. Leikkaa se ensin pieniksi paloiksi. Sitten maalaa ne violetiksi. Teen puulattiat ensimmäiseen. Okei. Juuri noin. Laita se tähän. Vau! Wednesday! Hänellä oli loistava idea. Haluan laittaa kauniita pylväitä joka kerrokseen. Vau! Joo, tämä näyttää todella halvalta. Tarvitsen mustia sieniä. Ne liimataan yhteen ja kääritään mustaan kankaaseen. Lopputuloksena mukava sohva. Laitais takan ja ripustit muotokuvaanis. Siihen tulee hylly, jossa on taikajuomia. Ja tässä on matto. Vau, olohuoneeni on valmis. Täällä jokainen yksityiskohta on kuin kylmä väre selkäpiissä, kauhean karmiva ja kaunis. Ting pitää siitä varmasti. Eikö niin, Ting? No, minä voin ehdottomasti tehdä paremmin. Tarvitsen sienen, liimaa ja kangasta myös. Jos yhdistän ne, voin tehdä hienon tuolin ja voisin myös tehdä sohvan. Se ei ole ongelma. Okei, juuri noin. Oh, katso tuota söpöläistä. No, laitetaan se tähän ja sohva tähän. Nyt muotokuvani. Tietysti kaikki kenkäni ja laukkuni ja kaunis matto. Toivottavasti Barbieni on iloinen. No niin, tytöt, olette tehneet hienoa työtä ensimmäisessä kerroksessa. Siirrytään seuraavaan. Toiseen kerrokseen laitamme laattalattian. Teen keittiön. Asennamme koko keittiökaluston ja laitamme kasvin juuri tähän. Nyt ripustamme pari hyllyä ja siihen tulee pöytä ja tuolit. Tässä voi varmasti syödä lounasta. Juttu menee eteenpäin. Pidätkö siitä? Miten voin päihittää Wednesdayn? Tiedän. Teen vaaleanpunaisen keittiön. Kaikki rakastavat söpöä vaaleanpunaista mustan sijaan. Voi kyllä, Barbieni tulee olemaan niin onnellinen. Lisätään vain muutamia kodikkaita yksityiskohtia ja se on täydellinen. Jee! Rakastan sitä jo. Tytöt, teitte hienoa työtä. Vau! Sanomalehdessä on niin paljon mielenkiintoisia asioita. Oi, keksin jotain uutta. Täällä on paljon hienoja kuvia ja nyt aiomme leikata ja liimata taloni 3. kerroksen. Juuri noin. Vielä vähän. Ja laitamme ne juuri tähän.
Eikö olekin mahtavaa? No niin, liimaan kauniin lasimaalauksen seinälle. Siihen tulee pöytä kirjoituskoneen kanssa sellosurullisille illoille ja tähän tulee pehmeä tuoli. Ripustetaan taulut ja valmistaa. Ja olen melkein valmis. Laitetaan sänky tähän ja nyt Barbiellani on makuuhuone. Juttu, tulehan. Pidätkö kaikesta? Tiesin, että pitäisit strutsin sulkatyynystä. Tytöt, te molemmat teitte hienoa työtä. Talonne ovat upeita. Kirjoita kommentteihin, kummasta talosta pidät enemmän, Wednesdayn vai Barbien. Nähdään taas. Ensimmäinen tehtävänne on näytöllä. Teidän täytyy tehdä kakku. Teillä on 5 minuuttia. Kaikki selvää? Kyllä, kokki. Aloitetaan, ystävä. Otamme pyöreän muodon ja leikkaamme ympyrän. Tässä ovat tulevan kakun kerrokset. No niin, kaveri, tehdään siitä kaunis. Pyöreä muoto! Odota hetki, aiot pilata kakun. Voi ei! Katso tätä sotkua, korjaan kaiken. Tässä on vuori. Mitä tytöt aikovat tehdä seuraavaksi? Ei ole mitään mahdollisuutta, että nämä pojat voittavat. No, tässä on pääryni. Leikataan se paloiksi. Hyvä. Lisätään seuraavaksi vähän värejä. Archery sword. Katso noita purpuran värisiä keijun siipiä. Ne ovat niin kauniit. Koristellaan kakku. Mitä? Rauhoitu, robotti. Minulla on parempi idea kuin keijuilla. Kaivetaan tunneli vuoreen. Mitä sanot? Hienoa. Autan sinua. Tunneli. Vau, teet hienoa työtä. Olen valmistanut lahjan tytöille. Virhe. Olen kunnossa. On aika lisätä makeaa mansikkasiirappia. Anna sen valua alas kuin suihkulähde tai vesiputous. Vau! Emme todellakaan voi voittaa tyttöjä sillä tavalla. Rauhoitu. Minulla on idea. Entä jos lisätään auto, lentokone tai juna? Rakennan sen hyvin nopeasti. Tässä on rautatie ja vaunut. Mielestäni tämä idea on mahtava. Meillä on makeisia vaunuissa. Täydellistä. Aika on loppu, ystävät. Mitä olette valmistaneet? Tyttöjen tiimi teki vaaleanpunaisen kakun keijuilla. Näyttää mielenkiintoiselta. Pojat, teitte myös parhaanne. Kakku on todella maukas. Vau! Jopa juna on syötävää. Pojat ovat voittaneet. Seuraava tehtävänne on valmistaa nuudeleita, spagettia tai pastaa. Yllättäkää minua. Erinomaista. Vau, pysähdy. Voi, olen köyhä taikina. Meidän täytyy työskennellä hellävaraisesti ja huolellisesti. Kaulitaan se pöydälle. Nyt tehdään siitä todella ohut. Jennys? Ha! Katso tuota! Hei, älä häiritse meitä. Miksi minun pitäisi kokata, jos robotti tekee kaiken puolestani? Miksi täällä haisee palaneelta? Robotti, riittää jo. Oi, korjataan tilanne. Nyt lisätään vähän väriä. Siitä tulee niin kaunista. Katso tuota. Yllätämme kokin varmasti. Odota hetki.
Mitä sinä teet? Ei voi olla totta. Tytöt pilasivat meidän nuudelit. Älä huoli. Minulla on varasuunnitelma. Aiomme käyttää Miinun laitetta. Vau, robotti! Olet Nero. Aion käyttää jäljellä olevan taikinan. Kiva. Lisätään kirkkaita värejä, jotta siitä tulee kaunis robotti. Tarvitsen apuasi. Ei. Kultainen kurki. Juuri sitä etsin. Entä vaaleanpunainen seinä? Asennamme hanamme. Se on kuin nuudelit virtaisivat suoraan hanasta. Tuo on suunnitelmasi. Katsotaan kokin ilmettä, kun hän maistaa makeita nuudeleita, jotka on tehty karkeista. Ja mansikkakastiketta, mahtavaa! Meillä oli tuskin aikaa saada valmiiksi, mutta se on ehdottomasti sen arvoista. Katso tätä. Oi, Aika on loppu. On aika selvittää, mitä olette tällä kertaa valmistaneet. Aloitetaan tyttöjen joukkueesta. Olen syönyt makeita nuudeleita ennenkin. Nämä sateenkaarinuudelit. Ei, voittajia ei ole. Kotkaa joukkueet. Seuraavat tehtävänne ovat makaronit. Hienoa, me onnistumme. Aloitetaan taikinasta ja tehdään makeita pullia tai keksejä. Voi, tuoksuu jo niin hyvältä. Mahtavaa! Nyt lisätään vähän kermaa ja mustikoita. Tämä on upeaa ja erittäin herkullista. Ja katsokaa, mitä meillä on. Makaronseja hain muodossa. Ette voi voittaa meitä. Kuka heitti sen? Ruokataistelu. Mennään. Vau. Voinko mennä ensin? Mitä meillä on täällä? Se on Poppet. Niin pieni, se on todella söpö. Nyt sinä. Minulla on isompi popit. Se on niin siistiä. En voi olla leikkimättä sillä. Mahtavaa. Sinun vuorosi. Totta kai! Vau! Se on valtava! Vau! Se on minun! Leiki omallasi! Aivan. Mutta se on niin pieni. Miten sillä leikitään? En osaa ollenkaan. Voi. Kätesi ovat liian suuret. Joo, tarvitsemme pienemmät kädet ja minulla on sellaiset. Siten on paljon helpompi pelata. Jokin meni pieleen. Au. Varovasti. Anteeksi, en tee sitä enää, mutta minulla on toinen idea. Haen liimaa ja hiusneulan, laitan liimaa hiusneulaan näin. Hienoa! Työtä! Ja nyt pääasia. Kokeile sitä. Luulen, että minulla on siistein hiusneulamuotoilu. Et ole nähnyt tätä aiemmin. Hiusneulat, kokeile. Nyt olen muodikas. Joo, se on tosi siistiä. Kiitos. Mike, olet seuraava. Mitä mielenkiintoista voisin tehdä Popitillani? Idea. Minulla on sakset. Nyt leikkaamme sen. Vau, ei, älä häiritse. En oikeastaan halunnut, mutta se on mielenkiintoista. Tein sen. Olen Nero. Katso tätä koteloa iPhonelleni. Vau, se on täydellinen. Et voi leikkiä sillä. Mutta voit keksiä jotain muuta. Minulla on loistava idea. Rakastan ompelemista ja mielenkiintoisten asioiden keksimistä. Nyt aion luoda jotain mahtavaa. Olette kaikki ihastuneita. Tehdään se. Vau, mikä fantasia! Meidän täytyy ottaa kuva.
joten en tarvitse sitä enää. Vau! Kaikki on valmista. Vau! Yksisarviseni. Vielä yksi asia, sitä kutsutaan ansaksi. Nyt se on laukku, johon voit säilyttää mitä haluat. Vau! Tuo on siistiä. Minäkin haluan yhden. Minun. Tein sen itselleni. Ole kateellinen. Tule, jatketaan vain pelaamista. Vau! Voinko olla ensimmäinen? Nyt tule! Voi ei! Hän on ällöttävä. Sitä minä pelkäsin. Kuinka inhottavaa. Mike, avaa. En halua. Minullakin on parsakaalia, mutta se on ainakin pienempi kuin sinun. Hyvä on. Mitä minulla on? Voi, mikä helpotus. Olen onnekkaampi kuin sinä. Mikä pieni asia. Syön sen, enkä tunne mitään. Mike, miksi pelottelet minua? Älä tee niin enää. Okei, meidän täytyy syödä se. Tule tänne, ruma parsakaali. Katso nyt, miten hän syö sitä. Hän on ihan sotkuinen. Miksi naurat? Älä nyt! Voi ei! En halua syödä sitä. Parsakaali näyttää kamalalta, mutta minun on pakko. Kuinka inhottavaa. En voi syödä sitä. Hyvää ruokahalua. Pureskele hyvin. Miksi tarvitsen tätä kaikkea? En voi edes niellä sitä. Se on niin vastenmielistä. Pureskele sitä. Ole hyvä, Crit. Löitkö minua parsakaalilla? Tiedät paremmin. No niin, parsakaali, olen valmis kanssasi. Siinä se. Siinä kaikki. Eikö nyt sinä? Joo. No sitten, mitä nopeammin sen parempi. Nielen sen maistamatta. Kuinka inhottavaa. Minun täytyy syödä kaikki, vaikka en pidä siitä. Syön kaiken. En jätä yhtään palaa. Tämä on viimeinen. Phoebe, vau! Siinä se. Nielaisin sen. Voi ei, jokin on vialla. Olet ihan vihreä. Phoebe, mitä aiot tehdä? Mikä haju? Mike, avaa. Ei, Phoebe. Okei. Minulla on täällä silmä. Pieni. Vau. Joo. Entä sinä, Mike? Joo, minulla on isompi silmä. Kuinka siistiä se on. Susi, on sinun vuorosi. Kyllä. Vau, kuinka valtava se on. Aivan jättimäinen. Se on minun silmäni. Katso omaasi. No, okei. Syön omani nyt. Mietin, jos heitän sen. Pystynkö nappaamaan sen suullani? Onnistui. Kolmas silmä on suussani. Hyvin sitkeä ja mehukas kuminen silmä. Olisin syönyt enemmän. Se ei riittänyt minulle. Olen täällä nyt. Se on niin iso ja herkullinen. Saanko minä? Ei, silmäni. Hei, kuinka kovaa haluat purra sitä? Todella huonosti. Minun silmäni et saa sitä. Kyllä, minä aion. Anna se takaisin. Vau, se oli taistelua. Se on nyt rikki. Olen pahoillani. Tässä, ota se takaisin. Se on sinun. Ei. Tiedän, miten voi lunastaa itseni. Tule. Tässä. Ota lusikka. Aivan! Se on myös paljon kätevämpää syödä. Nam! En voi lopettaa, se on niin herkullista ja makeaa. Ja nyt voit vain purra sitä, upea marmeladi. Haluan lisää ja lisää. Minulla on toinen puolikas, paras marmeladi elämässäni. Kuinka herkullista se on. Susie, silmäsi. Aivan! Miksi tarvitsisin lusikoita, kun voin purra sen, purra ja pureskella? Susi, oletko noin nälkäinen? Kaverit, en saa sitä pois. Siitä sait, opettele syömään varovasti. Se ei ole hauskaa. Ai, okei, autetaan häntä. Tule tänne, otetaan silmä sinulta. Voi ei! Se lipes. Katso kuinka kauas se lens. Anna minulle pala. Se on minun silmäni. Et voi, en anna sinun. Kivipaperisakset. Kuka voittaa? Minä voitin. Avaa se sitten. Se on hampurilainen. Kuinka valtava ja houkutteleva se onkaan. Haluan kokeilla sitä mahdollisimman pian. Se on suurta onnea sinulle. Olen varma, että se tuo onnea tee voi ei. Se on hyvin pieni. Oletpa onnekas. No, okei. Nyt minä. Minulla on tavallinen hampurilainen, mutta se on ehdottomasti herkullisin. Syö omasi ensin, Susie. Minä? Okei. Kuinka voin olla? Voi ei. Minulla on idea. Otan lautasliinan, etten likaannu. Erinomaista. Ja miten se auttaa sua? Minulla on myös veitsi ja haarukka. Leikkaamme hampurilaisemme. Voi, se on niin herkullinen. Tule nopeasti suuhuni. Ohlalaa. Mikä tylsyys. Tämä
on etikettiä. Voi, se on niin tylsää. Haluan nukkua. Kuinka herkullista se onkaan? Minun hampurilaiseni. Aivan, etiketti. On tärkeää päästä eroon muruista ja lautasliinoista. Bo, miksi teit niin? Omituista. Syö se. Juuri niin. Minulla on hampurilainen. Kaikki katsovat tänne. Näytän teille, miten hampurilaisia syödään oikein. Okei, tässä ei ole hampurilaista. Oletko nähnyt sen? Vau, upea. En voi pitää sitä itselläni. Voi Mike, se on inhottavaa. Nyt sinä. Minun valtava hampurilaiseni tulossa suuhuni. Miksi se ei toimi? Se on liian iso. Minun täytyy syödä salaattia. Entä haarukka ja veitsi? Hyvä idea. Kokeillaan nyt. Se ei toimi. Mikään ei toimi. Se on liian pieni. Minulla on jotain. Okei. Vau, mikä iso veitsi. Se leikkaa niin hyvin. Ajattele vauva, ajattele. Juuri niin, moottorisaha. Mikä painajainen? Nyt se varmasti toimii. No, katso. Se todella toimii. Mahtavaa. Aion syödä sinut nyt. Erinomaista, tein sen. Ainesosien heittäminen meitä kohti saattoi toimia. Anteeksi, joten en tarvitse enää salaattia. Voin syödä hampurilaiseni. Ja pala minulle. Okei, toki syö se. Olet ahne. Mutta minulla on maailman herkullisin hampurilainen. Kuinka mehukas se onkaan. Kastike on yksinkertaisesti herkullista. Yksi pala ei riitä. Haluan lisää. Otan haukun täältä ja täältä. Uskomatonta. Wow. En jätä yhtään palaa. Syön jokaisen murun. Elämäni herkullisin hampurilainen. Rakastan sitä. Kuinka inhottavaa. Ei mitään etikettiä. Voi, söin liikaa. En jaksa enää. Et näytä itseltäsi. Voi, ei. Miten niin? Katso kuinka verinen olet. Onpa posket. Olen loukkaantunut. Joten meidän täytyy vielä tilata maalia. Anna se minulle. Ai niin. Tässä on toimitus. Kuka siellä on? Hei siellä. Keksit! Seuraa minua. Tänne. Super. Kiitos. Oi jo, tytöt. Kiitos paljon. Tätä me tarvitsemme. Mennään. Oi. Joo. Miten se toimii? Poraan kaiken täällä. Oho. Vau. Se on liian raskas. Se toimii täydellisesti. Tule, mitataan se. Työskennellään ja työskennellään. Oi. Joo. Hienoa. Ja tässä ovat portaat toiseen kerrokseen. Tytöt olivat vain superrakentajia. Ai niin, keltainen laatikko on minulle. Sininen. Punainen. Kokonainen ämpäri maalia. Keltaista spraymaalia. Ja minulla on tela. Ja minulla on sivellin. Onni. Hyvä. Ryhdytään hommiin. Meidän täytyy maalata kaikki tällä keltaiseksi. Hymyilevä naama. Ja nyt, siinä se. Kaikki on keltaista. Lempivärini. Jatka Bucket. Kyllä. Sekunti! Ja olemme valmiita! Käsineet, jotta ei likaannu. Ja nyt työskennellään siveltimen kanssa. Voila! Koko huone on lempivärini. No niin, otetaan tela käyttöön. Siinä se on. Nyt kaikki on vihreää. Hei tytöt, meillä menee loistavasti. Aivan. Meidän täytyy myös koristella huone. Mitä minulla on täällä? Oi, kuinka kauniita kukkia. Otan ne kaikki. Ja nyt heitän ne seinään. Vau, kuinka kauniilta se näyttää. Mitä muuta täällä on? Tyynyjä. No, ilman niitä ei pärjää. Nyt minulla on pehmeä nurkka. Ja tässä on herra Ankka. Hei, älä pissaa. Mitäs nää siellä teet? Brittany on koristellut huoneen. Ei tekis pahaa minullekaan. Ja tässä on laatikkoni. Oi, hohtava nauha.
Sellaista me tarvitsemme. Sellainen Jos jokainen kuvio Surina. toteutuu, tää pumpuli Hasbro poksaa. Cloud. Tarvitaan vain sen maalaaminen spraymaalilla. Aloitetaan tää. Mahtavaa. Ulkoon valo. Ihan kuin olisin oikeasti pilvissä. Kuinka siistiä se on? No, vain aurinkotuoli puuttuu. Ja minulla se on. Terveisiä. On aika ottaa pari valokuvaa. Mitä? Hän koristeli huoneen. Minäkin haluan sen. Joten mitä minulla on täällä? Oi, kello. Loistavaa. Vaikka ei. Ehkä tämä vai tämä. Loistavaa. Isot huulet ja vähän ripsiä. Olla kaunista. Tuolini on laukku. Mikään ei ole mukavampaa. Nyt levätään ystävien kanssa. No, katsotaanpa mitä laatikossa on. Matto, joka on tehty kasveista. Koristelen sillä seinän. Kaunista. Ja tää näyttää upealta huoneessa. Mikä tää on? Meidän täytyy pumpata se täyteen. Vau, se oli vaikeaa. Mutta ilmatäytteinen tuoli on valmis. Voimme ottaa nokoset sillä, erityisesti tämän creeperin kanssa. Mitä? Hei tytöt! Esitellään pehmoleluystävämme. Ole hyvä. Olet niin söpö. Olet niin söpö, herra kilpikonna. Mahtavaa. Kuinka hyvä, että minulla on sinut. Okei, mä luulen, että olen keksinyt... Hyppää autoon. Oletko valmis? Selvä. Sitten kaasupohjaan ja menoksi. Ja nyt takaisin. Kyllä. No, hei, lintu. Katso, se on omena. Näetkö? Omena. Okei. Perhonen? Sano perhonen. Tuuntele, se on ok. Ei, fish. Miltä paketti vaikutti? Uskon, että pidät tästä akvaariosta enemmän. Hei, missä sinä piileskelet siellä? Kurkkumaisteri! Ja täällä sinä olet. Voi tipuset, olette niin suloisia. Minä vain ihailen teitä. Onko mahdollista olla vieläkin söpömpi? Menkää leikkimään keskenänne. Rakastan teitä niin paljon, sanat eivät riitä kuvailemaan. Olette maailman ihastuttavimmat olennot. Hei, pikkuiset. Ihanaa. Aivan ihania. Katsokaa heitä. Hei, hei, hei! Kiitos. Joten tässä on numero. Hei, niin. Miten tilaukseni sujuu? Viemäröinti. Ai jaa, no, he näyttävät olevan täällä. Se on ehdottomasti toimitus. Hei siellä! Tässä on jääkaappini. Mennään nopeasti huoneeseen. Minä olen... Mitä? Se sopii täydellisesti. Mutta mitä sisällä on? Ai niin paljon karkkeja. Julie? Vastaavatko ne väriäsi? Totta kai. Tässä ole hyvä. Ota vaan. Ja minä otan Kit Katia. Vau. Herkullista? Mitä? Lihaa? Hei. Ai niin. Punainen on sinun värisi. Selvä, ole hyvä. Hyvää ruokahalua. Kaikki on järjestetty. Mitä? Oh, tuolla on Skittles-karkkeja. Joten, kuin kukaan ei katsoisi. Mä rakastan sinua. Voi ei. Hei sitten, Tina. Se on Okei, ota se. Ota se. Ei täällä ole mitään. Voinko ravistaa sitä? Yksi karkki. Vain yksi. Kyllä. Se on. Ai niin. Se on tosi herkullista. Rakastan Kit Katia. Se on herkullista. Joten
Kaikki makeiset ovat täällä. Voi kyllä. Se on niin siistiä. No, ainakin syön tämän. Ai niin, mennään. Voi ei, akku on loppu. Mitä minun pitäisi tehdä? Hyvä on. Laatikko. Mitä meillä on täällä? Näyttö ja PlayStation sitä varten. Hei Julie. Haluatko pelata kanssani? Mahtavaa. Tule alas huoneeseeni. Tässä on joystick sinulle. Mä laitan sen päälle. Nyt voimme pelata yhdessä. Hei, voinko tulla mukaan? Mitä? Olen pahoillani, tytöt. Joystickeja on vain 2. Ai niin? No, se on ihan ok. Voi, minullakin on laatikko. Siinä on näyttö ja tanssimatto. Hei, Tina, katso! Siistiä, eikö? Laitetaan kaikki esille. Kytken näytön päälle ja mennään. Selvä. Siinä se on. Toista avatarin perässä. Näyttää siltä, että onnistumme hyvin. Oletko pelannut tätä peliä aiemmin? Näyttäkää mitä osaatte. He näyttävät pitävän hauskaa. Hei tytöt, voimmeko tulla mukaan? Olkaa kiltti. Voidaanko vaihtaa? Ai niin! Olen haaveillut tanssimisesta pitkään. Sytytä se, Julia. Mennään. Vau. Tina, olet todella hyvä. Nyt me voitetaan kaikki. Hyppää. Vau, meidät on ehdottomasti luotu tanssimaan. Piditkö? Odota. Onko tämä Doritosia? Hyi tuollaiseen kakkuun, mutta tämä musta Kinder-yllätys näyttää houkuttelevalta. Mä aloitan sillä. Entä Miley? Minulla on makaronleivoksia ja iso pinkki Kinder-yllätys. Haluan aloittaa myös Kinderillä. Avautuuko paketti? Wow, se on niin pinkki ja iso. Nyt haluan rikkoa munan ja selvittää, mitä sisällä on. Uskomatonta! Miten kaunis Barbie niin upeassa pinkissä mekossa. Super! Olen niin iloinen. Barbie? Entä jos minullakin on Barbie? Haluan selvittää sen mahdollisimman pian. Riko se. Sain myös Barbien. Vau, hän on niin kaunis. Hänellä on musta mekko. Haluaisin sellaisen itsellenikin ja aion laittaa nukkeni kakun päälle. Hei, Miley, ei voi olla totta. Tämä on minun nukkeni, joka menee päälle. Älä kuvittelekaan, että musta Barbiesi on tämän kakun päällä. Ota se pois. Ei todellakaan. Vau, katso tuota. Ne yhdistyivät. Haha, se on siistiä. Nyt voi varmasti laittaa tämän nuken kakun päälle. Okei. Nyt minun täytyy koristella kakku jollain muulla. Ehkä tummalla suklaalla. Tai Doritos. Oi, sain idean. Otan leipäpursottimen. Laitan kaikki Kinder-suklaapalat siihen. Hienoa. Nyt kokeilen todella tulisia Doritoksia. Sinun ei tarvitse pizzaa. Tämä! Mutta se sulaa takuulla suklaani. Jipi! Se toimii. Katso tuota. Haluan sulattaa suklaan aina näin. Mitä nyt, Miley? Voitko tehdä sen minullekin? Ole kiltti. Hyvä on. Se Kokeillaan. on surullista. Minun täytyy Kuinka valmistautua. kuumaa? En voi pitää tätä itselläni. Olen jopa peloissani. Se toimi. Kiitos, Tina. Olet mahtava. Nyt voin koristella kakun viileällä suklaakreemillä. Siitä tulee mahtava. Meidän kakusta tulee viilein ja maukkain. Aivan oikein. Ja olen jo maalannut meidän... Nukemekkoja. Katso tuota. Niin hyvä. Ja nyt aion koristella sen makaronleivoksilla. Juuri noin. Siistiä. Ja Minun täytyy minua tervehtivät kuumat Doritot. No, ne näyttävät hyviltä, mutta maku on hirveä. Entä tämä, Miley? Minusta se on siistiä. Vau! Meillä on uusia makeisia. Vau! Oreo, Coca-Cola ja M&M's.
siirapi ovat täällä ja minulla on kaikki pinkkiä. Täällä on niin mielenkiintoisia asioita. Haluan kokeilla kaikkea mahdollisimman pian. Katso näitä pinkkejä vaahtokarkkeja. Mitä ihania sydämiä. Mahtavaa. Laitan ne kakun päälle. Kaunista! Vau! Ja aloitan Oreoilla. Se näyttää niin herkulliselta. Kokeillaan yhtä. Niin hyvää. Minulla on myös mustia M&M's-karkkeja. Sain mainion idean. Otan mustat karkit ja laitan ne Oreon keskelle. Ja sitten kiinnitän ne kakkuun. Ne ovat kuin silmät. Hauskaa, eikö vaan? Pidän siitä. Haluan koko kakun olevan Oreo silmien peitossa. Juuri noin. Miley, mitä sä aiot tehdä? Mulla on jo idea. Haluan koristella kakkuni pokitikuilla. Se maistuu niin hyvältä kuin mansikoilta. Ja ne ovat varmasti herkullisia. Nyt painetaan ne kakkuun. Siistiä, minulla on syötävä aita. Ja nyt lisätään marmeladinauhat makeaan aitaan. Ne ovat myös erittäin maukkaita. Oi hienoa! Vain marmeladi on jäljellä. Syön sen. Tina, on sinun vuorosi. Hyvä. En ole. Boksautus. Crocs karamelli. Mahtavaa. Haluan ripotella sen kakun päälle. Kaunista. Ja nyt aion kokeilla vähän. Voi, karkit siirtyivät, en voi pidätellä enää. Vau! Ovatko nuo ilotulituksia? Kaunista! Tina, sinun ei tarvitse pidätellä itseäsi. Se oli uskomattoman kaunista. Se oli hauskaa, mutta nyt on aika koristella kakku. Minulla on täällä muutamia tikkareita. Kukkien muodossa. Katso pientä puutarhaani. Eikö se ole kaunis? Hienoa, eikö? Tina, entäs sinä? Ja minulla on vielä suklaakastike. Haluan ensin kokeilla sitä. Kuinka herkullista se on. Oho, anteeksi, innostuin hieman liikaa. Nyt aion täyttää tämän muotin ja saan söpöjä kuvioita. Tästä tulee tosi siistiä. Voi, nyt aion jäädyttää kaiken. Vau, katso tuota. Tuo on siistiä. Pikajäädytysspray kypsentää uskomattomasti. Ja tässä ovat hahmot. Katsokaa niitä. Eivätkö ne olekin söpöjä? Sain niin söpöjä suklaaeläimiä. Jäljellä on vain laittaa ne kakun päälle ja sitten kaikki on valmista. Miley, meidän kakustamme on tullut 100-kertaisesti kauniimpi ja herkullisempi. Eikö olekin hienoa? On se. Tämä kakku muuttuu koko ajan upeammaksi. Eikö olekin niin? Voi. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan toisen kerroksen. No! Tässä ovat uudet ihanat superherkkumme. Minulla on vaaleanpunaisia Skittles-karkkeja ja vaaleanpunaista popcornia ja vaaleanpunaista suklaata. Entäs sinulla? Minulla on mustia marmeladitikkuja ja mustia Maltesers-karkkeja. Kokeile tätä marmeladia. Ne ovat niin hyviä. Tiedän mitä teen. Tarvitsen sakset ja aion leikata nämä marmeladit paloiksi. Joo, siitä tulee siisti minun kakussani. Luulen, että se riittää. Ja nyt aiomme koristella kakun. Haluan asettaa esille kissan kuonon. Kuinka kaunis se onkaan. Ja nyt Maltesers-karkit. Minun pitäisi miettiä sitä. Ai niin. Voi ampua maltesereita kakun päälle Top Gunillani. Tästä tulee todella siistiä. Kukaan ei ole tehnyt tätä aikaisemmin. Me ammutaan. Jee, se sujuu aika hyvin. Vau, katso tuota. Minä tein sen. Teethers-kakku. Miley, nyt on sinun vuorosi. Todellako? Mahtavaa. Minulla on Skittles-karkkeja. Haluan asetella yksisarvisen pään. Vau, kuinka söpöä. Kaunista. Ja nyt aion laittaa popcornia ympärille. Niin herkullista. Ja siitä tulee niin kaunis kakun päällä. Vau, Tina. Katso tuota. Se on niin kaunis. Musta puoleni on niin siisti, mutta sinun, Miley, on mahtava. Ja meidän nukke näyttää upealta ylhäältä päin. Oi, katso sitä, Miley. Olemme tosi hyviä. Onnistuimme koristelemaan kakun. Nyt meidän täytyy kokeilla sitä. Tina, meidän täytyy laittaa kaikki nuket pois. Kiitos, Tina, että annoit minun tehdä tämän. Aion potkaista tätä Barbie-nukkea. Ja nyt kokeillaan kakkupalaa. Vau, se näyttää niin herkulliselta.
Namia! Pinkki kakku on mahtava. En voi edes lopettaa. Miksi syömme niin houkuttelevasti? Miksi en ole vielä kokeillut sitä? Minulla on musta kakku. Se on niin siisti. Se on niin herkullista. Olen innoissani. Nyt on toisen kerroksen vuoro. Ensimmäinen näyttää niin herkulliselta ja niin maukkaalta. Niin paljon koristeita, jotka ovat niin hyviä. En voi lopettaa. Tina, kokeile pian. Totta kai. Kuinka herkullista. Minulla on lisää oreoita täällä. Se on niin suklainen. Ja varmasti myös nachoja. Kokeillaanpa. Okei. Oi, se on yhä tulista, Miley. Olen aivan kiehuva. Ei, kakku ei saa vahingoittua. Onnistuin siinä. Kiitos, Miley, pelastit kakkumme. Ja kakku on muuten todella herkullinen. Kokeillaan viimeistä kerrosta. Totta kai! Maistetaan! Se näyttää herkulliselta. Kiitos tikkarista. Oi, niin hyvää. Ja nyt itse kakku. Oi kyllä, se on niin hyvää. Minä haluan sitä myös. Minulla on täällä suklaaeläimiä. Kokeillaan niitä. Kuinka hyvää. Rakastan sitä. Ja nyt kokeillaan kakkua itseään. Minulla on myös todella herkullinen verikakku. Mahtavaa! On hienoa, että tytöt pitävät kakuistaan. Katso, miten he nauttivat syövästä niin valtavaa kakkua. Uskomatonta. He eivät todellakaan pysty syömään makeisia pitkään aikaan tämän haasteen jälkeen. Ehkä ette ehdi syödä kaikkea loppuun. Oi ei, on liian myöhäistä. He ovat syöneet kaiken. Ja nyt teillä on sellaiset isot vatsat. Olette niin hauskoja tytöt. Hei kaikille! Minulla on hinta teille. Uusi supertehokas auto. Kau! Olen aina unelmoinut tästä. Ei vaaleanpunainen. Se, joka piirtää sen paremmin. Saa sen. No? Minun täytyy yrittää ajaa söpöä ja vaaleanpunaista autoa. Haluan todella voittaa. Tässä on ääriviivat. Täydellistä. Nyt lisätään värejä. Meidän täytyy saada se näyttämään alkuperäiseltä autolta. Vau! Siistiä! En pidä musteesta. Mutta piirrän auton, jos voitan. Maalaan sen lempimustakseni väriksi. Ei todellakaan. Kiitos. Hyvä. Kaikki on sovittu. Teen sen. Tietenkään en tee pinkkiä autoa. Piirrän heti unelmieni auton. Suurilla mustilla renkailla. Ja kaikki muukin on mustaa. Joo, juuri niin. Lisään kuitenkin muutamia yksityiskohtia. Oh? Hyvää keskiviikko! Tule nyt. Mitä minä mokasin? Keskiviikkona sinulla on musta auto. Sen pitäisi olla vaaleanpunainen. Entä sinä? Se ei ole reilua. Kerro minulle. Sinäkö ajattelet? Hei! Mitä sinä nyt Hyvin tehty! Hieno auto! Sinä olet voittaja! No niin, tässä on uusi autoni. Kyllä. Olen menossa sisään, mutta jalkani eivät mahdu. Odota, keksin jotain. Tämä on siistiä. Jalat! Tämä on porttimaailman. Odota! Kuinka omituista! Mietin, mitä siellä on. Wow, mitä minä teen? Voit aloittaa piirtämisen. Ole hyvä! Okei, teen sinisiä kukkia ja vaaleanpunaisen oven. Kiva! Katto on kaikkien sateenkaaren värien värinen. Rakastan sitä jo! Ei unohdeta karkkia. Upea! Tämä ei ole...
Keskiviikko, mitä keksit? Keksi jotakin! Pidän piirtämisestä Colide-kynällä. En oikeastaan pidä pannukakkutaikinasta, vaikka tällä kertaa tein sen huonosti. Meidän täytyy tehdä se uudelleen. Voi, hiukseni! Luulen, että tämä menee paremmin nyt. Aloitetaan vihreällä. Odota. Mitä? Pysähdy. Aika on loppu. Voi ei. Keskiviikko. Se ei näytä oikealta. Ja nyt on sinun vuorosi. Hetkinen. Kääntämässä sen ympäri. Mahtavaa! Palkinto menee sinulle. Erinomaista. Näetkö? Anteeksi, unohdin. Nähdään pian. Katso tänne. Kiiltävät tikkarit, suklaamunat ja ne ovat minun. Mary on jopa purukumiksi sopiva puu. On. Kattoon poissa ja karkkia! Ja ovenkahva on donitsi. Mikä herkullinen ateria. Kokeilen myös tätä marmelaadia. Kiitos. Syötävä kattila. Se on tehty suklaasta. Tämä on mahtavaa. Vesi maistuu tässä suklaamunassa. Makea ripaus. Kallot, rakastan sitä. Tämä on taivas. En voi lopettaa. Kaikki on niin herkullista. Hei hei. Voi! Minulla ei näytä olevan voimia syödä loppuun. Minun täytyy levätä. Esittelen teille Barbie Nuken! Minä? Aloita! Voi, hän on niin iso! Hän on kaunis! Anna mennä! Mennään, okei! No niin. Aloitan vaalean punaisella värillä. Minulla ei ole aikaa piirtää koko Barbieta, joten piirrän pään. Kiva! En pidä Barbista. Olis parempi antaa lohikäärme tai zombia. Loistava ajatus. Teen piirroksen, joka yllättää kaikki. Se tulee olemaan vaaleanpunainen zombien arkku. Kiva. Meidän täytyy lisätä joitakin luita. Ja silmät. Odota, kunnes näet lopputuloksen. Täydellistä. Kootaan kaikki yhteen. Uskomatonta. Katso tuota. Aurinko. Voi. Olen valmis myös. Ai, odota. Typerää. Et voi enää piirtää. Enid, oletko valmis? Mitä? Siistiä. Tunnistan Barbien. Tule nyt. Ness, keskiviikko. Ei. Tiedän, ettei se ole Zombie Go. Ja se voittaa. Hei, on niin iloinen. Hei, ollaan ystäviä. Hei, tulehan. Mitä? Se osaakin puhua. Minäkin haluan sellaisen. Barbie ja minä voimme tulla parhaiksi ystäviksi. Mennään teille. Se on tyhjä. Selvä. Ja sitten hän sanoi rakastavansa minua. Voitko kuvitella? Oh, mitä? Jules Cock! Ei kaikki. Mitä pidätte lentävästä lautasesta? Siistiä! Se, joka piirtää sen paremmin, saa sen. Aivan oikein. Tule voittamaan minua, Wednesday. Sen näemme sitten. Lentävä lautanen on tosi siisti.
Olen aina haaveillut avaruuteen menemisestä. Siellä tulee olemaan kapseli avaruusolioiden kanssa ja siipi sen ympärille. Aion tehdä kaiken täydellisesti. Väritetään se. Jotain yksityiskohtia. Uskomaton! Mitä? Vau! Minun täytyy tehdä paremmin kuin keskiviikkona. Vaikka se on vaikeaa, punainen on mahtava. Siinä on hahmotelma. Sitten yksityiskohtia ja täytetään kaikki taikinalla. Ei mestariteos tietenkään, mutta se kelpaa. Lindsay, mitä? Voi luoja. Ups, aika on loppu. Aloitetaan emmettistä. Tämä on todella hauska lentävä lautanen Wednesday. Bravo! No, tule tänne. Annan sinulle palkintosi. Kiitos! Hei Enid, katsotaanpas. Osaan lentää helikopteria, joten osaan varmasti ohjata lentävää lautasta. Mennään. Hei. Näkemiin kaikki. Missä minä olen? Tää planeetta Tulevaisuus on mahtava, samankaltainen kuin Mars. Olen aina halunnut asua tällä planeetalla. On niin paljon vapaata tilaa. Oho. Hei, ja tässä ovat alienit. Terveisiä teille! Haluatteko tanssia? Sitten toistakaa perässäni. Hyvä kaikki. No niin, tässä on... Uusi hintasi. Robottikoira. Se osaa jopa temppuja. Tätä minä tarvitsen. Unohdetaan ajankulu. Tulkaa, tytöt! Minä rakastan sinua. Toivota kaikille onnea ja aloita. Tärkeintä tässä piirustuksessa on tehdä hyvä ja selkeä koira. Sitten se onnistuu kauniisti. Väritän kaiken sisään. Keskiviikko! Katso Elleniä. Ei huono, mutta luulen, että kolmiulotteinen kynä hoitaa sen paremmin. Minäkin osaan tehdä robotin. No mutta. Valmistan jokaisen yksityiskohdan erikseen. Nyt laitetaan ne yhteen. Se on melkein valmis. Valmista? Oletko valmis? Keskiviikkona aloitat? Erinomaista. Hyvin tehty. Edith, kuinka voit? Voi, kuinka suloista? Tiedätkö mitä? Olette molemmat voittajia. Tässä on palkintonne. Olkaa varovaisia sen kanssa. Tule nyt! Linssit ovat käet! Tämä on rauhaa. Odota! Hei! Anna minulle kaukosäädin! Älä ole harmissasi. Yritän korjata sen. Voi harmi. Robotti on rikki. Mitä teet? Mitä pidät uudesta mekosta? Se, joka piirtää sen paremmin, saa sen. Ja se muuten vaihtaa väriä. Tiedän. Aika siistiä. Aika kuluu. Pidä kiirettä. Tytöt. No niin! Voittaaksemme meidän täytyy käyttää mielikuvitustamme. Aivan oikein. Minulla on mekko nukella. Voin ottaa sen. Ai, se sopii minulle. Hienoa! Muoto on siinä. Nyt meidän täytyy kiertää se ympäri. Kyllä! Siitä tulee kaunis pannukakku. Mielenkiintoista. Oi!
minun Barbieni on? Hänen treffeillään. Anna se takaisin. Se on minun. Anteeksi! Sinä repäisit mekkoni rikki! Miltä se tuoksuu? Oi! Meidän täytyy painaa tulipainiketta kiireellisesti. Tässä se on! Apuva! Se sytytti valon. Grr! Olemme vanhoja! Testi peruuttiin. Se olen Mini. Tuli on. Vaarallinen.